Ja terve kaikille, tänään on vuorossa Black Ops. Älkää välittäkö noista TVn kulmista ja mitä näette, katsokaa vain peliä. Ja tänään minä käytän kultaista MC:tä. Ja se on aivan hauska, aivan tarpeeksi ihana. Olen saanut sen. Jos mä saisin? Ei Skorpionia. Täällä on mulla. Mitä mut? Pahoittelen huonosta laadusta. Mut kai tää sopii. Oi. No, heti Senrika niin kuoltiin. No mä pistän 2 jaksoa tähän peräkkäin, kun tää on nyt loppumaisella tää jakso. Ja tuota 2 ei. Tuolla oli viivu äsken. Se mitä granaatteja ei mitään letkalittu. Tämä pelästyttää. Siinä on viivu. Otetaan oman pää. Jäi, Remington. Vai oliko? Nähdä. Tosta noin mennään. Ja sinä! Pysähdy! Sinä kurjapeto! Oi sinäkin! Oi! Ai! Hei! Nyt ei saa ampua, kun minä ammuin toisen. Se on laki. Minkä minä sanon nyt? Ei minua saa ampua. Eikin. Ei. Sinne meni vihu. Ei, se jäi siihen. Mitä sä teet? Älä sinä kämpi siellä, kun minultahan se piti laittaa. No niin, ja siitä yksi mies ja maa. Ja siitä ei tuto hoidoida. Menee vähän huonosti matsut. Otetaan kohta joku muu. Ei ainakaan tämä. Vaikka... Ei! Mä unohdin, että... Ai niin joo, kun ne spawnaa tonne. Mut mä otan 2 jaksoa tää loppuu ihan just, elikkä nytten. 2 jaksoa tää... Mä otan vielä toisen matsin. Tähän perään. Siinä oli... Hieno tappo, mutta vähän haardi. Mitä sitäkin vetää vähän pallistaa, mutta ei jaksa nyt. Ja tietenkin mä oon 2 prestikellä. Sain tää peli jos 2 kuukautta sitten tai 3-4 kuukautta sitten. Tai en mä muistais. Ainakin 2 kuukautta sitten. Mä oon rank 192 liigabestissä. Tässä on mun tiedot Black Opsista. Ja meikäläinen näkyy vähän täällä. Hähä. Mutta nyt mä voin tulla siihen kamera eteen. Tekee hieman, mutta mä en nyt voi. Mennään stand-upiin uudestaan. Oi, nyt tiedon heilu. Jotakin heilu. Mutta pahoittelen huonoa laatua oikeesti. Tätä näkyy ihan hyvin. On tarpeeksi. Paremmin 240 laatu. Tää on 360 laatu. Oho. Ohjat meni kiinni. Nyt minä yritän mennä aivan plussille, lissille, minne pissille. Jäädäs tähän odottaa. Tuolta tulee aivan varmasti joku, mutta ei se varmaan tulekaan. Sitten tänne. Vois tehdä zombiaksonkin. Oi, siellä oli vihu. Hei, mitä se osui? Moi joo. Sinä pois siellä, ai se jokainen sieltä. Se on siellä, mutta se meni suojaan.
Mä en jää... Ui. Ui. Mä katsoin, että se oli oma, mutta ei se ollutkaan. Ai. Pitäis olla vähän... Sieltä tulee vihu tänne. Ei! Miksi se meni tappaa sen? No ei! No, mä oon miinuksella. Missä niitä vihuja? Missä niitä vihuja? Hei, mä en mene myös. Ei, se on mun base. Mene pois siitä. No niin, hyvä. Tästä se näyttää, että se ei oo oma. Vähän. Tää mitä. Enää täältä näin. Yksi tappo. Oi. Mä oon huono. Ehkä. Ottais TDP vähäksi aikaa. Häh? Ei. Miksi mä kuolen koko ajan? Koska mä oon niin tossa. Nyt mä viitti hakea sitä. Ai. Nyt pitäis. En mä kyllä viitti. Oi. Kohta UAV. Minne se yksi? Ai se kato uitsi. Ai. Ei tapahdu hyvin. Ei tapahdu sit hyvin. Ja nyt sieltä meni vihu. Ai. Nyt ei tapahdu hyvin. Ei yhtään. Oh shit. Ai se meni tänne. Minne se nyt kiertää? Oi itse, oliko se tossa? Oha se siellä. Oi itse mä kiertään. Ui. Jes, saatiin UAV. Mä pistän sen nyt. Tähän. Ei. No niin, mennään. Mennäs tänne. Taas sotaa, bloodthirsti! Hahaha! Kiva, oi yksi. Ja tapaa kyllä. Kohta like strike. Mikäs? Ai niin, joo, sehän on. Hei, mitä sä siellä käy? Hahaha! Headshot. Oi, nyt menee kyllä hyvin. Mä en saa kuolla. Ai se tapetti. Miksi mä sanon osissa? Mä osuin siihen kerran. Oi, eikö taisin mä saada, mutta en mä ehkä nähnyt. En mä tiedä. Oi. Ei hitsi, mä tappanut sitä. Mä sain melkein. Ei, sehän on. Mitä sä katot, kun mä pelaan tietokoneella tässä? No niin, tästä. Pistetään pommi. Mä sain Decode Bay Gangster! Mä sain level, se oli jo 3. Mistäs pelistä mä puhutaan tässä? Ai. Se sattuu. Se nipistä oikein. Hierannus. Lintu. Kuolee tiellä. Mut se kuoleekin veri tiellä. Ui. Veri jes. Veri on ihan hiessäkin kiinni jo. Näin. Veri on hies. Veri on aivan hies. Hiessä. Oi. Hiessä. Tuolla se hiessä ja hiessä. Mitä hittoa? Pada.
Tapa. Ui. Tämä on aivan onnenpäivä. Näyttäkää mitä osaatte. Minä näytän teille mitä minä osaan. Osaa tappaa ton. Eikö mä osaan kuolla? Siis mitä tossa tapahtuu? Esimerkiksi mä osaan olla plussilla ja mä osaan tappaa tällä kertaa ton. En nappanutkaan. Eikö tappoahan? Ja tällä kertaa mä saan... Ui, vaikka raiskata itteni. No niin. Tosta noin. Täältä näin. Tossa. No niin. No haista sinä tossa. Ui. Missä ne viut on? Ne on kuollut tiellä, mutta siltä se näyttää ruumismaassa vaan. Oi. Sinä senkin rumitus vaan. Anna kun minä näytän sinulle isävoimat. Ja minä pistän nuoven ja sitten sinä kuolet siitä niin, tai minä kuolen itsekin. Mitä minä laulelen? Mitäs kello? Oi se on noin aamulla. No eihän sit mitään hätää vielä. Aika aikaisin sota alkoi. Jaha, mä oon herännyt vain uudestaan ja uudestaan. Olen kunnon velo. Ai. Ei mitäs se ei kuollu? Mä ammun siellä. Mä ammun siellä. Kaksi panosta. Ai. On se kestävä kyllä, jos kaksi panosta. Kaksi panosta. Ei kuollu siihen. Mitäs mä sit kuolen niistä? Ai niin joo, kato kun mä haasen. Herrasmies oi joka, että granaatit tonne ja lähtee juoksemaan haneen toisiaan. Ei mitä mä nyt selitän tässä. Jotain hauska. Joka ei oo hauska. Sinä kuole siitä, se on minun kotikoloni. Mennään tänne maan sisään. Tästä pääsee Kiinaan. Ja jatketaan huomenna. No ei sit päästäkään Kiinaan kaivamaan. Sitten ne apuri tulee kaivamaan Kiinaan. Mä menen Kiinaan. Älä sinä tule tänne. Tää on minun Kiinahan. Hanoppa ei ole mitään pahaa. Tästä pääsee Kiinaan. Leikkaa ruoat pois. Minä kaivan, ei tuleeko tänne pihukaan, se on minun piilopaikka. Ui, se on minun. Ai. Hei, sehän oli nykyään minun. Hei, ei noin saa tehdä. Ai. Mikä toi on? Tuo se kiinalainen Kiina, oi. Mitäs mä sain? En mä saanut mitään, vähäks tyhmää. Ai, kohta tämä matsi loppuu ja me ollaan häviöllä eikä voitolla. Eikö häviöllä, voitolla. Voitele mut päältä päähän, eikö mitä päältä? Päästä päähän, oi. Pää! Mä löysin pään! Oi. Mä löysin mun mutsen pään! Wow! Victory! Tämä on Bruce B23R. Ihan paskappaseikko, vaikka itekin oon käyttänyt sitä. Oi, mulla on täydellinen nettiyhteys. Ihan punaisella. No tämä oli tässä tämä video. Nähdään ensi jaksosta. Hei!